Tää on väärinpäin. Tämmöistä kuuluu kukkaa. Miten me saadaan se oikein päin? Kerropa mulle se. Voi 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 voi. Mistä tämä pysähtyy? Pysähtynyt siitäkään. Niin se lähti heti käyntiin. No mitä saa käännettyä tuo kuva? Siinä on tuommoinen zoomi. No niin. Nyt löytyi kuva. Hyvää päivää. Ja sen päivän jatkoja. Tämmöisellä kameralla nyt ruvetaan ihmettelemään, että minkälaista kuvaa me saadaan tästä. Voidaanko tälle höpöttää niitä asioita, mitä minä olen ajatellut höpöttää. Ei koskaan tiedä, ennen kuin nähdään. No niin, yritetäänpä nyt tämmöisellä toisella vähän paremmalla kameralla. Elikkä hyvää päivää ja päivän jatkoja. Niin, tervetuloa tänne kanavalle. Nyt tässä näkyy nimi. Ja koko idea oikeastaan lähti tuosta, kun minä näkin Temussa tuommoisen lippalakin ja se piti ostaa. Ja näiden omien videoiden tarkoitus olisi olla vähän niin kuin semmoisia, että ne näyttäisi noista projekteista, 3D-tulostamisesta, laserleikkauksesta ja kaiverruksesta ja ehkä CNC-kaiverruksesta. Ompeluhommiakin on joskus tullut tehtyä ja semmoisiakin projekteja olisi pari kappaletta ja jotakin muutakin olisi, mutta niistä sitten vähän myöhemmin. Ja tämmöisiä höpöttelyjuttuja ja videoita voisi kans tehdä jonkun kappaleen ja jos sitten pähkäilee itsekseni omaksi huvikseni sitten maailman asioita ja teidän tietenkin murheeksi, mutta jospa se siitä. Ja sitten, että hulluus tulee sitten siitä, kun minä olen jonkunnäköinen horderi. Romun kerääjä. Ja nyt voin näyttää sen, että kuinka paha se on se romun keräys, kun katsotaan tätä mun kämppää. Että tästä on jonkun verran. Sen pitäisi olla makkuuhuone. Ja tässä pitäisi olla normaalisti keittiöpöytä. Vaan jokseenkin se on näitä harrastusvälineitä. Tuolla lyhykäisyydessään siinä päästään olisi sitä hulluutta sitten. Niin sanottua projektihulluutta. Tullut kerättyä romua projekteja varten. Ja ensimmäiset videota oli aivan hirveitä nuo 3 kappaletta, mitä siinä nyt on. Kun ne oli vaan semmoisia koepalasia, että miten se tuo kamera toimii ja miten toimii ohjelmistot. Ja sitten tuommoisesta historiasta, että minkälainen historia mulla sitten on
tuolla työpuolelta niin kuin 20 vuotta sitten minä menin tuommoiseen Oulun yliopiston töihin ja siellä sitten huoltohommiin ja huoltomies-korjausmies hommia ja sitä sitten siellä Linnanmaalla harrastelin siihen asti, kunnes sitten tuli muutto. Ne 2 laitosta yhdistyi ja tuli muutto sitten tuonne Kontiinkankaalle ja siellä se sitten jatkoi semmoisena biokemia- ja molekyylilääketieteen tiedekuntana. Siellä sitten oltiin, eihin olla 23 vuoteen asti loppuvuoteen, jolloin sitten tuo terveys meni siihen malliin, että oli pakko lopettaa ne hommat. Sinänsä valitettavaa, koska se oli minun unelmahomma. Siinä mielessä, kun tykkää värkkäillä kaiken näköistä ja ja sai ihan itse päättää, että missä järjestyksessä minkäkin homman teki. Ja työkaverit oli aivan mahtavia. Joo. Ja nyt sitten tosiaan, kun ollut tuon parisen vuotta tässä sairauslomalla, sairauseläkkeellä ja kuntoutuksessa, niin sitten on tosiaan käynyt semmoinen homma vielä, kävi tuo sote-alue halusi välttämättömästi, tai miten se nyt sanotaan, pakolla lopettivat terveysaseman tästä kunnasta ja se muuttui tuonne naapurikuntaan, niin nyt on tullut 3 kuukautta sitten takapakkia tuossa hoitohommassa, kun eivät ole saaneet otettua yhteyttä, vaikka lupasivat, että ottavat yhteyttä. Saattaapi olla, että sen joutuu itse melkein ottaa sinne yhteyttä, että tämä asia lähtee eteneen ja jostain joskus päästä sitten vaikka kuntoutuu siihen asti, että päästäisiin vaikka töihin. Tai sitten tehdään näitä omia projekteja, vaikka yrityshommana. Kuka tietää, minne mennään. Joo, eli siis 3D-tulostuksesta, laserleikkausta, kaivertamista, CNC-kaivertamista ja ehkä sitä ompelua. Mutta tämmöisillä projekteilla ja jatketaan kanavalla. Laita kanava tilaukseen. Niin. Semmonenhan se oli vielä. Kun tulee 1000 kattoja, tilaajaa, niin 1000 tilaajaa, niin minä lupaan lähettää ilmaisen kuvan ilmaisesta ämpäristä kaikille tilaajille. Tilaat kanava, niin pysyt mukana.